Nyt kärisee, katsokaa balansseja, 18 euroa. Pelinähän meillä toimii Sticky Bandits 3, Most Wanted. 2 free spinniä on jäljellä, alhaalla on white line. Nyt nimittäin kärisee, kaverit, ihan kunnolla. 90 sentin panoksella bonaari. Nyt kärisee. 2 spinniä ja molemmat spinnit maksaa ainakin tämän verran. Huhhuh. Nyt kärähti. Nyt heilahti niin sanotusti. Sticky Bandits, Most Wanted. Anteeksi, Sticky Bandits, 3, Most Wanted. Sehän heilautti. Eikä balansseja ihan mahdottomasti ole. Joo. Semmonen pikkunen mällykäinen. Vanhaan tuttuun tyyliin videokameralla täällä kuvaillaan. Kyllä. Semmonen kohtalainen mällykäinen. Olin nimittäin vessassa. Ja tulin poikkeen, jätin siis tämän bonuksen pyörimään tänne. Ja tulin poikkeen, niin katsoin, että jaha, täällä pikkusen heilahtelee. Kerkesin nappaamaan videokameran. Kyllä, sanotaanko semmonen kuhtalainen bonus. Mitä tästä nyt tulee? 90 sentin panoksella. Vielä on 1 pinni jäljellä. Tuosta nyt nimittäin heilotti. Tässä pelissä on maksimi muistaakseni 20, jotakin yli 20 000 kertaa panos. Nyt heilahti. Kyllä. Vielä 1 spinni tämmönen. Vaeltaja vähän lisää vielä, niin kyllähän se siitä. Nyt vaeltaja vielä sen keskelle. Bujaa. Ei. No, otetaan vasta. Otetaan ehdottomasti vasta. Kyllä on hyvä. On. Huhhui. Huhhuijakkata. Sanotaanko näin, että... Joo. Paljonko tästä nyt tulee? Varmaan joku 1700x, 1800x. Huhhuh. Täällä pikkusen kylmät väreet nousee käsiin. Eikä ihan niin vähäkään. Ei ollut balansseja kyllä hirveästi. Ja hei, mä en ostanut tätä bonusta, vaan tämä tuli ihan pelaamalla. Siis tästähän pystyy ostamaan näitä bonuksia. Kuvaan tämän lopuun sitten tuolta niin kuin ihan oikealla lailla eikä millään videokameralla. Mutta tämän nyt kerkesin kuvaamaan. Kaaheta laaketa aaketa. Kylläpä nyt käytti. Joo, ei siinä. Ja betsikin sattui vielä semmoinen, että ei ole aina 20, 40 eikä 60 sentin. Joo.
1894 €. Just. Just. Kyllä. Haha. Nyt palataanpas tuonne. Mä pikkusen niinku vapisuttua. Mennäpäs nyt tuonne tuota ihan oikeisiin systeemeihin. Pieni hetko. Joo. Semmonen pienoinen pommi. Mitä siitä nyt tulee 90 sentin panoksella? Uhuh, melkein, no ei nyt ihan 2000 XS tullut, mutta aika mukava. 22 000 X on niinku maksimi, tai vähän yli. Nyt rehellisyyden nimissä täytyy sanoa, että kun minä tähän tulin tähän penkille, niin. Tuossa matkalla pikkusen tuulettelin kyllä. Ääntäkin lähti ehkä nyt normaalia enemmän. Mut se ehkä nyt, sekin on ehkä ihan sekaisin. Sanotaanko näin, että se suokoon kalelle, että minä nyt vähän sain tuulettaa tuossa matkalla tänne pohjoispäätyyn tätä meikäläisen mansionia. Mansionia. Kyllä, otetaan vasta. Huh, ja vielä kerran huh. Kiitoksia. Sticky Bandits 3. Most Wanted. Joo, ja tää ei todellakaan, mä en ostanut tää bonaaria, vaan tää tuli ihan pelaamalla. Paljonko sillä sitä balansseja oli, kun 18 € taisi olla? Kyllä, mutta tästä niinku pystyy ostamaan näitä myöskin. Mutta tota. Mulla on ihan pasmat sekaisin, anteeksi. Tuota. Pikkusen on sykkeetkin niinku tunnustaa, että vähän normaalia korkeammalla. Totta. Minä en tiedä mitä minä teen. Odottakaapas hetki, niin minä kerään tässä pikkusen itseäni. Ihan pieni hetki. No niin. Joskohan tämä tästä alkaisi ruveta niin kuin pikkusen laantumaan, tasaantumaan niin sanotusti. Pitäisikö kokeilla nyt sitä bonushunt juttu? Enkä, nyt mä oon niin mulla en tiedä mitenkä päin minä oon täällä. Joo. No, pistetään muutama hairolli, mulle hairolli. Muutama kiekka ja sitten minä lähden tuonne päivän asioille. Huh. Ja vielä kerran huh. Olipa kyllä. Tänne. Tuleehan sieltä. Eihän sitä. No siniset tulee, mutta ei. Oranssi. Mulla on ihan nyt niinku aivan. I'm lost. Hukassa. Tähän nyt tuplapinkit vielä. 3 petsillä 4 500 €. Niin sepä olisi siinä niinku tämä sessio, sanotaanko näin. Tämä sessio olisi siinä. 4,5 tonnia vielä, niin kyllä, siinä olisi niinku ihan semmoinen kuhtalainen setti. Oi perkele. Näin ne aina yllättää. Ei kyllä paljon saldoa ollut enää. 18 €. Joo, tuota. Hmm.
I'm speechless. Mä en tiedä, mitä minä sanon. Eihän tämä käynyt elämää mullistavaa ole, mutta onhan tuo nyt jo hyvää. Kyllä ainakin mulle, niin mulle kelepoo. Kelepoo, ehdottomasti. Tuota. Tehänpäs nyt semmonen juttu, että minä tästä kotiutan nyt valtaosan ja jätän jonkun verran kuitenkin, niin jossain kohtaa jonkunlaista bonushunttia ehkä. Katsotaan, mutta nyt oli hyvä mällykäinen, oli erittäin hyvä mällykäinen. Kyllä, hei, kiitoksia kaikille ja nyt minä alan yritän selviintyä tästä tilanteesta. Kiitos kaikille, palataan, moro.